Veikkauksen tuotosta, niin siitähän, siitähän hyvin, hyvin moni organisaatio suorastaan täysin riippuvainen. Ja kun tiedetään se, että reilu viidennes kaikista rahapelituotoista tulee henkilöiltä, joilla on rahapeliongelma, mm. niin tähän tuntuu niin hyvin erikoiselta, että Suomen akatemia, joka vastaa todellakin huippututkimuksesta mm. Suomessa, niin sehän on täysin riippuvainen veikkauksen tuotosta. Mm. Mutta mä en kiitoksen sanaa Suomen akatemian puolelta kuullut peliongelmaisia mm. kohtaan. Mitäs Maria niin, tähän, kyllä. tämä nyt oli provokatiivinen, kyllä, mutta kyllä. haluan kuitenkin tuoda esille tällaisen se, näin, että. Kyllä, kyllä se on ja, ja tavallaan mä oon sitä pohtinut, että, että pitäisikö meidän rahapelipolitiikan tavoitteena olla, että pelituotot vähenisi viidenneksellä, että, että ongelmapelaajilta ei kerättäisi lainkaan tuottoja, että kyllä se tehokas, tehokas haittojen ehkäisy tarkoittaa mun nähdäkseni sitä, että meidän olisi sopeuduttava siihen, että se tuotto, että tuotot laskee, että, että nyt ne on koko ajan noussut, rahapeliyhtiöt, tai veikkaus tekee isoa voittoa jatkuvasti, niin, niin se, että, että pitäisi käydä poliittista ja kriittistä keskustelua siitä, että onko tämä järjestelmä oikeasti etteisesti eettisellä kestävällä pohjalla. Niin tulee mieleen vaan, että tässä pätee tämmöinen kauhun tasapaino, että hyvin moni hyvä tekevä järjestö mm. Suomessa, ei, ei pelkästään Suomen Akatemia, mutta se nyt tulee sille mm. mielenkiintoisena esimerkkinä Kyllä. huippututkimusta yeah. harjoittavana tahona, niin ne on täysin riippuvaisia veikkauksen tuotosta, kaupat, Näille tämä on erittäin mm. tuottoisaa, koska viisi tonnia per peliautomaatti Kyllä. noin keskimäärin mm. tulee. Ja, ja sitten tämmöinen pelaamisen himo ei tunnu kansalta loppuvan missään vaiheessa. Mm. Tässä pyörii tämmöinen ihmeellinen kauhun tasapaino. Kaikki tietää tämän kuvion, mutta kukaan ei oikein pysty tekemään sille mitään. Niin, me ollaan vuos, tavallaan niin vuosikymmeniä Suomessa puhuttu vaan niistä tuotoista ja, ja mitä meillä on hyvä järjestelmä. Et nyt on oikeastaan ehkä tässä nyt vi ensimmäisiä kertoja on tänä syksynä tai tässä viimeisten pari vuoden aikana alettu puhumaan siitä, että, että mistä ne tuotot oikeasti, oikeasti tulee. Ja sitten kun me tiedetään myös se, että, että esimerkiksi että kolmannes rahapelituotoista tulee ihmisiltä, joilla on muitakin ongelmia siinä elämässä, niin, niin, ja, ja sitten se jaetaan sosiaali- ja terveysjärjestöille, jotka auttaa näitä samoja ihmisiä, niin onko se tavallaan vähän peiton jatkamista alkupäästä loppupäähän? Et, et, et millä Asenne on rock. Radio Rock.